No niin, hyvä Antti. Hyvä Matti. Hyvä Juho. Tuleeko? Nyt tulee Eino. Eino. Hyvä. Hyvä Eino. Hyvä Mika. Mennään. Oon valmiin kirjoittamaan. 18.44. 18.44. Kerkeä tästä hyvin. Hyvä. 2.5. Hyvä, ei, no hyvin menee. 2.2.19. 2.2.19. Eikö paa 18 sittenkin, kato kun minulla oli sama aika, kato tuosta kamerasta. No paa korjaa 18. Se ei ollut ihan ehtinyt vaihtua se sekunti. Hyvä Mika. Oho, okei. Hyvä Marttiin. Hyvä Aaro. Ai pitkäkseen vai? Ai pitkäks menee joku? Niin, kyllä. Okei. Haukukahan rataa nyt oikein kunnolla, saatte ihan nauhalle. Mitä olitte mieltä? Ihan rehellinen mielipide tietää. Oli paljon semmosia polkuja, mitä en oo ajanut varmaan. Osa en ikinä ja osa en 5 vuotta. Niin. Siis kyllä. Esiin, niin, ei ole mitään sellaista, niin kuin, miten tämä rytmitys oliko siinä, että tasaista ja tämmöistä teknistä rytmitys oliko siinä? Oli kyllä, että kyllä jäykköperäläiskin huomaa. Niin. Pomppi, ei siinä mitään lepopaikkoja ole kyllä. Niin ei silleen. Ihan hyvä rata. Joo, hyvä. Variaatioita tämän alueen poluille itselleenkin. Aina ja sitä samaa. Niin kyllä. Kierroksen jälkeen kyllä nopeutui vauhti. Äsken toisella. Niin. Vähän tuli noita risteyksiä niitä haetta. Niin, totta. Se on aina. Joo.